Poditekniikka Kumpula on perustettu vuonna 1981. Olemme toimineet pääkaupunkiseudulla jo 28 vuotta. TV-ohjelma Kuningas Kuluttaja on todennut Poditekniikan luotettavaksi ja edulliseksi korjausliikkeeksi. Annamme kaikille töillemme myös korjausta. Huollamme jääkaapit, pakastimet, kotikylmiöt sekä pyykin- ja astianpesukoneet. Huollamme lähes kaikki yleisimmät merkit. Varaosat löytyvät pääosin suoraan varastosta. Aina ei kannata ostaa uutta tilalle, vaan jos koneet reistailee, niin ota meihin ensin yhteyttä. Autamme mielellämme.